Tomi Maano ja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin. Kupstäyden viikkomagasiini numero 8 tälle vuodelle liikenteessä. Ja tämähän on myös hiihtolomaviikko joissakin paikkakunnilla, joten hyvää hiihtolomaa kaikille, jotka hiihtämistä harrastatte tai lomailua. Aivan ensimmäiseksi tänään mennään Kups TV:n kanssa katsomaan, mikä mies on Anssi Salmivirta. Anssihan on nyt palkattu fysioksi Kuopion palloseura tai fysiikkavalmentajaksi, on tarkka titteli, Kuopion palloseuraa. Ja Anssista semmoinen puolen tunnin haastattelu, hän kertoo aika paljon hyvää asiaa, mitä fysiikkavalmennus on, sekä sitten myös avaa tätä loukkaantumisiin liittyvää tietosuoja-asiaa, että miksi emme voi julkaista pelaajien loukkaantumistietoja teille. Ehkä nyt pitemmittä puhetta, ennen kuin päästään wikiääneen, niin käydään katsomaan, mitä asiaa Anssilla on. Anssi Salmivirta, Kuopion palloseuran fysio tälle tulevalle kaudelle. Pitääkö tämä niin kuin titteli paikkaansa? No, kattelin nettisivuilta, että on fysiikkavalmentaja, niin mennään sillä tittelillä. Okei, eli fysiikkavalmentaja. Joo, mennään sillä vaikka. Mitä fysiikkavalmentajan tehtäviin kuuluu jalkapallojoukkueessa? No, kyllähän se tietysti niin kuin tittelikin kertoo, että se huolehti sit fyysisestä puolesta siinä. Mutta se on myöskin paljon muuta, että kyllähän se, niin kuin, se fysiikkavalmentaminen on sitä läsnäoloa, seuraamista, millä rasitustasolla joukkue on kullakin hetkellä. Ja sitten pystyy valmennuksen kanssa keskustelemaan siitä asiasta, että pitääkö keventää, pitääkö koventaa vai mennäänkö näin vai mitä. Et kyllä se semmoista niin kuin jatkuvaa läsnäoloa on. Ja sitä kautta saadaan hyvin nivoutumaan se fyysinen osio siihen jalkapallo-osioon. Et se ei ole yksittäin niin kuin erillinen osa siitä. Et sitä paljon läsnäolemista, paljon tarkkailua, paljon seuraamista. Kuulostaa vähän hassulta, mutta se kentällä reunalla seisominen ja joukkueen toiminnan katsominen, niin se on aika isokin osa sitä. Miten niin kuin puhut, että fysiikkavalmentaja vastaa fyysistä kunnosta, niin kuin jos tämmöinen maalikko ajattelee, vastaa fyysistä kunnosta, mutta toisaalta niin treenitapahtumia on aika vähän loppujen lopuksi siihen aikaan nähden, mitä sä käytät stadionilla. Mitä sä sitten teet sen lopuaikaan? Lopuaikaan mä sitten hoidan ja huolan pelaajia. Ihan hieronnasta, kuntoutuksesta, kaikesta lähtien. Katsotaan, että jos joku tarvitsee jotain erityisohjelmaa erikoissyistä tai erityissyistä jotain ekstra treeniä tai muuta, niin sitten katsotaan niitä asioita ja tehdään ohjelmia pelaajilla. Okei, eli oikeastaan kaikki perus fysioterapeutin hommat. No käytännössä näin, mutta se titteli on fysiikkavalmentaja. Mutta ei se niin tarkkaan, mikä se titteli. Miten tärkeänä sä näet sen, että fysiikkavalmentaja on myös sitten jollain tapaa päävalmentajan luotettu, ettei siinä ole niin kuin ihan nobody, tai siis se voi olla hyväkin tekijä, mutta voi olla tosi hyvä tekijä, mutta ei niin kuin tunne valmentaja eikä kemioi päävalmentajan kanssa. Miten tärkeänä sä näet tämän? Kyllä se aika tärkeä on, koska siinä niin kuin Rapan, tässä tapauksessa esimerkiksi Rapan pitää tietää, mitä mä teen, ja mä tiedän aika tarkkaan, mitä Rapa tekee sitten pallo-osuuksissa. Ja siinä tulee just se, että se toiminta on aika saumatonta. Ja jos mulla on kova aamutreeni, niin Rapa tietää, minkä tyyppinen treeni on iltapäivällä hänellä sitten. Että pystyy suunnittelemaan sitä, ja nyt Rapankin kanssa niin monta vuotta yhdessä tehty, että siitä on löytynyt semmoinen aika selkeä linja, millä lailla mennään, missä on ne painopistet, sekä päivän, viikon ja kuukauden ja vaikka 3-4 kuukaudenkin sisällä, niin pystytään katsoa sitä, mitä se liikkuu, se rasituksen jännä siellä niin sanotusti. Marko Rajamäki kantaa tosissaan sen pääasiallisen tulosvastuun pelikentän tapahtumista, mutta teidän valmennustiimiin kuuluu, tai oikeastaan taustatiimiin kuuluu myös toinen valmentaja Tero Taipala, ja sitten sinne kuuluu huoltaja Sami Miettinen. Niin miten sitten tämä tilanne, kun te olette kumminkin Rapan kanssa ollut pitkä ajan tuttavia, niin tämän paletin sovittaminen sitten Teron toimintatapoihin ja Samin toimintatapoihin, miten se on toiminut? Täytyy kyllä sanoa, että ei ongelmia, täysin mutkattomasti on mennyt, ei mitään. Ihan todella helppo ja hyvin on mennyt kaikki.
ei ole ollut mitään suurempia ongelmia siinä, eikä ei oikeastaan mitään ongelmia. Kaikki on mennyt ihan saumattomasti. Mikä on ollut vähän yllätyskin, mutta on ollut positiivinen yllätys. Tosissaan Sami vastaa huoltajana sitten niin näistä peliasuva-asioista ja palloista vastaavista. Miten paljon tässä Hamin kanssa kumminkin sitten taas esimerkiksi ottelutapahtumaa kun on ja tulee loukkaantuminen kentällä, niin kumpi on se ensimmäinen kaveri, joka juoksee sinne sen laukun kanssa? Se juoksee sinne kentälle laukun kanssa, ketä ehtii sen ensimmäisen ottaa mukaan. Että ei siinä mitään, molemmat mennään sinne ja sitten käydään se kyseinen ongelma läpi siinä. Katsotaan, tarviiko vaihtoa vai jatketaanko. Että molemmat mennään sinne, että ei siinä ole, ei me ole sillä lailla niin kuin mietitty. Se taitaa olla sillä, että Samppa sen lauku sinne kantaa. Mä tuun sitten sen juomapullon kanssa perässä. Okei. Ruvetaan miettimään suomalaista futista, futista ja verrataan sitä sitten tietysti niin kuin kovempi tasoisiin liigoihin. Mä en missään nimessä halua dissata suomalaista futista, koska mä itse suomalaisen futiksen ääreiskannattaja ollut aina. Mutta mietitään tilannetta, että ulkomailla, jos tulee vaikka Chelsean pelissä tulee loukkaantuminen, siellä on Eva Carneiro, niin Evahan tekee sen päätöksen siellä kentällä lääkärin kanssa, että otetaanko vaihto vai ei, että se pelaajahan ei voi vaikuttaa siihen, mutta ei tee sitä päätöstä, niin onko sun mielestä Suomessa menty samaan suuntaan, että se fysiikkavalmentaja kautta joukkueen lääkäri on se, joka tekee sen päätöksen loukkaantumistilanteessa, nyt tehdään muuten vaihto? Siellä kentällä? Niin. Joo, kyllä se näin on, kyllä se näin on. Et sinne kun Sampan kanssa sinne juostaa, niin kyllä se taitaa mun niskolle tulla se päätöksen tekeminen siinä hetkessä, että vaihdetaanko vai eikö vaihdeta. Että ei sitä sitten enää niin kuljeteta pelaajalaidalla ja arvota siellä, että pystyykö vai eikö pysty. Kyllä se siinä sit kentällä sen jo melkein näkee ja sitten myöskin se, että kyllähän pelaaja pystyy itsekin kertoa sitä, että pystyykö vai eikö pysty jatkaa. Että kyllä se niin menee. Ja sitten varsinkin päävammat, mitkä on yleistynyt ikävä kyllä jalkapallossa aika paljon, niin niissähän on vissiin tullut jonkunnäköinen uusi ohjeistuskin. Tiedätkö mitään siitä? Joo, kyllä siinä jotain uutta ohjeistusta on tullut, tai ei se itse asiassa ole uusi, mutta nyt on aika tiukempi linja siinä, että se on ensimmäisestä viikko päävammasta ja toisesta kuukausi ja kolmannesta ne sanoo, että vuosi. Eli siinä ei haluta ottaa minkäännäköistä riskiä? Ei. Kyllä. Mutta sitten se on niinku aina vaikea määritellä, että kun se päävamma tulee, että mikä se on sitten, että millä tasolla, kuinka vakava se on ollut aina, kun tulee se, että onko ollut tajuttomuutta vai vaan kova isku ja pääsärky sen jälkeen. Et se on sitten enemmän, että lääkärit sit määrittelee sen sit myöhemmin, sen, minkä pituisen ajanjaksot on. Mutta näet kumminkin, että se on hyvä ja tärkeä asia, että siihen reagoidaan jo heti täällä kentällä. Jos tulee päiden kolahtaminen yhteen, fysio menee sinne. Mm. Jos on pientäkään tietoisuuden puutetta, niin saman tien vaihtoehto. Kyllä, ehdottomasti. Ei siinä ole ihan turha ottaa. Siinä puhutaan kuitenkin jo aika vakavista asioista. Loppupeleistä on kuitenkin jalkapalloa sitten kentällä vaan. Nimenomaan. Vaikka se on maailman tärkein asia, niin se ei ole kuitenkaan maailman tärkein juuri asia. Juuri näin. Kerro vähän omia taustoja. Sä oot tullut Kuopioon nyt joulukuun alusta, mikä mies sun Antti Salmivirta? Miten sä oot tullut futikseen? Mä oon tullut futikseen 90-luvulla joskus silloin, siis niinku tähän taustahommiin lähinnä, niin Valstenin Veijon kautta, mikä oli silloin tutustui häneen. Silloin se oli nyt ihan varmaan 90 90-lukua kuitenkin, niin sieltä on lähtenyt ja sieltä kautta tuli mukaan Valstenin Veijon kautta ja Tepsiin junnuhi sinne. Pienemmistä junnuista lähdettiin, D-junnuista lähdettiin ja C-tä ja B-tä ja kaikki junnut on aikanaan käyty läpi ja oltu välillä poiskin sieltä ja sitten oli Åbo IFK:ssakin, taisin olla yhden vuoden. Laurikaisen Mika oli valmentajana silloin ja sen jälkeen tulin sitten tuohon TPS-edustusjoukkojen 2006 loppuvuodesta. Ja olin siinä nyt sitten hetkinen 7 vai 8 vuotta sitä luokkaa. Eli 2013 kauden loppuun vai? Joo, oikeastaan siihen kohtaan, mihin Rapankin
Tepsi taipa loppu, niin siellä loppui munkin taipa. Okei. Mikä niin sai sut lähtemään just niinku taustatehtäviin futiksi? Onko sulla jonkunnäköistä omaa futishistoriaa? No, olisi melkein tässä koittaa sanoa seuraava kysymys, mutta olen vähän pelannut sen verran, että niin olen aina ollut innostunut futiksesta ja urheilusta yleensä sillä, että hirveän paljon kaikki laji itse urheilu, mutta ei ollut oikein missään kauhean hyvä, mutta kaikki on kyllä ollut semmoinen semihyvä joka jutusta, mihin lähti. Ja sitten luonnollinen siirtymä siitä on tietenkin, kun ei kilpailussa pärjää, niin taustan puolella. Ja se on ihan ymmärrettävä. Niin. Sillä kuviolla. Ja sit kun joskus tulee tilanne, että ei pärjää noissakaan hommissa enää, niin sitten on nämä toimistohommat, missä mä olen. Joo, kyllä se on sitten se seuraava askel ja sitten tietysti eläkkeelle myöhemmin. Joo. Ei mennä niin pitkälle ihan vielä. Ei vielä. Palataan takaisin Eva Carneiroon, joka sattuneesta syystä ehkä puhuttaa eniten futismaailmaa fysioterapeuteista. Eva Carneiro on sanonut haastattelussa, että paras palaute, mitä hän on saanut, on se, että kun hän on kumminkin yhden aika näkyvän seuran fysiona, niin on tullut nuorilta naisilta palautetta, että hemmetin hienoa, että sä oot tossa, niin hekin on uskaltautunut hakeutumaan niin kuin jalkapalloseuraan duuniin, kun he on kiinnostuneita futiksesta. Mutta sitten päästään siihen, että miten hakeudutaan jalkapalloseuraan duuniin noihin fysiohommiin? Miten Suomessa, miten ulkomailla, ei tarvitse kertoa, mutta miten Suomessa? Suomessa niin kuin mä en oikein tiedä, miten niihin haetaan tai hakeudutaan. Henkilökohtaisesti on ajautunut sillä tavalla, että on vaan asioita tapahtunut siinä. En mä oikein tiedä, miten se prosessi edes menee, että miten siihen hommaan hakeudutaan. Toiset joukkueet hakee tietenkin ihan yleisellä haulla, työpaikka ilmoituksen kautta hakee niitä työntekijöitä sinne. Ja toiset sitten vaan käyttää sitä omaa verkostoaan sieltä taustoilta ja muilta, että jos löytyy hyviä ihmisiä sinne töihin. Ja sitä kautta mä luulen, että se menee enemmän täällä Suomessa kuitenkin. Fysiikkavalmentajat sai Suomessa ehkä niinku eniten julkisuutta ikinä, varsinkin futiksen fysiikkavalmentajat viime kesänä, johtuen aika pitkälti Kujalan Mikosta. Sä oot itse siinä onnellisessa asemassa, että sut on nähty tärkeäksi jalkapalloseurassa ja sä teet tätä oikeasti ammatiksessa. Mutta miten sä näet muuten niin kuin Suomessa, että Kujala ei kelvannut suomalaisille futisseuroille, koska haluttiin ottaa pois sieltä fyysisestä valmennuksesta, satsata niin kuin pienet resurssit sinne muuhun valmennukseen ja toimintaan. Ja oli ainoana suomalaisena viime kesänä MM-kisoissa tekijämiehen roolissa, niin miten sä näet tämän niin kuin suomalaisen futiksen? Onko suomalaisen futiksessa resursseja fysiikkavalmentajien palkkaamiseen? No joo, kyllä resurssit on kaikilla seuroilla varmasti pienet, se on ihan selvä. Et siinä niin kuin varmaan se, että sit se on semmoinen isompi kokonaisuus, että ei se ole pelkästään sitä fysiikkavalmennusta. Siinä on sit paljon muutakin pitää olla, että se on semmoinen isompi paketti, että siitä syntyy niin kuin järkevä sille seurallekin. Että ei ihan pelkästään fysiikkavalmentaja, niin ei varmaan kovin monella seuralla ole varaa palkata tällä hetkellä Suomessakaan. Että kyllä siinä paljon muutakin täytyy tehdä sitä. Miten, millä mieli sä luit juttuja ja katoit kisoja tuossa viime kesänä? Että on niin kuin Perantti Suomalainen, entinen Veikkausliiga coachi. Coachi on päässyt tuommoiseen hommaan. Niin millaisia fiiliksi se herätti miehessä, joka on kumminkin oman koko elämänsä antanut futiksen fysiikkapuoleen? Niin minkälaisia tuntemuksia? Niin. No siis totta kai positiivisia fiiliksiä. Että kyllähän se nyt aina, että jos tuolla kisoissa on mukana ja päässyt sinne vaikka minkä maan mukaan, niin kyllä siinä varmasti tietyllä tavalla jotain saavutettu siinä kohtaa. Sitten se seuraava askel on aina, että mikä se sitten on, niin sitä en tiedä. Jalkapallossa paljon puhutaan suhteiden merkityksestä ja voidaan ehkä jollain lailla todeta, että ilman sun läheistä suhdetta Rapaan ja sitä luottamussuhdetta, mitä Rapalla on, niin sä et varmaan olisi koskaan KuPSiin tullut. No, todennäköisesti joo. Näin, kyllä. Niin, sitten just tässä Kujala-tapauksessa, kun olen lukenut, niin siinähän oli yhdistävänä tekijänä liverpoolilainen koulu, missä suurin osa futisseurojen näistä fyssarista käy opintojaan.
näetkö sen futiksessa isona ongelmana, että tässä lajissa kuitenkin aika paljon merkitsee se, kenet sinä tunnet? En mä tiedä, onko se ongelma, mutta tota noin. Niin, en mä usko, että se on niinku ongelma, koska siinä sitten kuitenkin se yhteistyö on sit, se on saumatonta ja se on sujuvaa siinä kohtaa, kun tuntee. Kyllähän tuolla maailmallakin murinoinkin varmaan kuljettaa aikamoista ihmismäärää mukanaan, kun se vaihtelee seuraa ja maata tuolla. Ja just siitä syystä, että toimintatavat on tutut kaikille osapuolille siinä, niin se on helpompaa. Siinä ei aika ja energia siihen sen aikansaamiseksi. Siis luottamuksen rakentaminen on pitkä prosessi. Niin. Että se on ihan totta. Ja itse on niinku sitä mieltä, että mun mielestä aina pitäisi päävalmentajan saada valita oma rykmenttinsä, kenen kanssa se toimii. Se ikävä kyllä on mahdollista Suomen resursseilla. Mä uskon, että olisi varmasti Rapallakin, niin jos olisi kaikki resurssit käytössä, mitä hän ikinä haluaa, meillä saattaisi olla vielä isompi toi joukkuetta huoltava organisaatio. Joo, ehdottomasti, kyllä. On samaa mieltä. Sitten semmoinen ikuisuuskysymys, kysymys, mistä puhutaan aina. Kun KuPSin pelaaja joku loukkaantuu tai on poissa tai jotain, niin aina sitten huudellaan, varsinkin yhdellä keskustelufoorumilla, että missä sekin on ja mikä sillä on ja miksi ei voi kertoa. Niin, miksi ei voi kertoa, joo. Miksi me emme voi kertoa siihen poissaolon syytä? Siihen on ihan syynä se, että siellä on niin kuin potilastietosuojalaki on olemassa. Eli ei seura eikä kukaan muu, edes lääkäri, ei voi tiedottaa siitä ilman pelaajan tai potilaan lupaa siitä julkisuuteen tai mihinkään foorumille tai muulla. Ja sitten siinä on myöskin se, että siellä taitaa olla pelaajien sopimuksessakin tässä pykälä tästä asiasta sillä lailla, että se että ei voi luovuttaa kolmannella osapuolella näitä pelaajan tietoja. Kuka on Kuopion Palloseurassa se henkilö, joka tiedottaa, jos on tiedotettava loukkaantumista? Janne Pesonen. Ja hän on? Lääkäri. KuPSin lääkäri. Okei. Eli se on, tulee aika selkeästi siinä. Laki kieltää, Janne Pesonen on ainut ihminen, joka siitä voi tiedottaa. Kyllä. Ja silloinkin hän tarvitsee pelaajan suostumuksen. Kyllä, juuri näin. Juuri näin. Se on hyvin yksinkertaista. Se on todella yksinkertaista, kyllä. Okei. Noi, sulla on tosissaan 16 vuotta kokemusta suomalaisesta futiksesta ja nyt sit tänä vuonna haetaan sitä sun uran makeinta muistoa, mutta mikä on tähän asti se uran niinku semmoinen siistein fiilis? Ja kerro vähän, että miten niinku fysio reagoi siihen. Kyllä se oli se Suomen Cupin voitto. Nyt on vuosiluvut hukas, oliko se 2010 vai 2009? 2010 oli jo. Kyllä se oli makein Suomen Cupin voitto. 2-0 vedettiin klubipataa Helsingissä. Se tuntui aika mukavalle siinä kohtaa, ja kyllä siinä oli, se ei ollut ihan helppo tie siihen voittoon. Et ihan kovan työn takana oli. Ja miten sä niinku fysiona mietit siinä kohtaa, kun tuli klubia tosissaan vedetty pataina klubin kotikentällä? Mitä siinä niinku fysio miettii siinä hetkessä? Pelaajat juhlii, fysio juhlii, mutta mitä niinku sehän kuulutti joukkoja, se on tärkeä osa joukkoja. Kerro vähän, niin mitä Anssin sisällä tapahtui silloin? mitä mun sisällä? No, mitähän siinä nyt siis sisällä tapahtui? Ei, kyllä se tuntui, että nyt sai palkinnon siitä pitkästä ja kovasta työmäärästä, mitä tuli tehty. Ja oli tosi, tosi iloinen ja onnellinen pelaajien ja poikien puolesta. Siinä ne oikein, vaikka se menee niin nopeasti se hetki aina ohi, kun näitä tulee. Et enemmän muista niitä juttuja, mitä siinä matkan varrella on tapahtunut. Mutta ne aina ne voitohetket, ne menee niin hirveästi, ettei niistä kauheasti edes muista, niin ne menee niin nopeasti ohi siinä. Et kovaa kuohuntaa tietenkin oli. Hieno hetki. Oli make poittettu Helsingissä. Varmasti, ja vielä vähän niin kuin kotikylän joukkueen kanssa ja poikien kanssa, niin on tehnyt paljon töitä. Joo, kyllä siellä joukkueessa taisi olla, en muista kuinka monta oli, mutta aika monta oli semmoista, kenen kanssa on ihan
ihan oikeastaan pikkupojasta asti niin kulkenut melkein sama vauhtia kohti sinne edustusjoukkoon. Että oli siellä D-junusta asti jonkun kanssa ollut samaan aikaan siellä. Sitten lopputulema oli se tosiaan se Suomen Cupin voitto ja samat jätkät edelleen siellä oli. Muutama niistä jätkistä oli vielä siellä kentälläkin. Sillä on hieno hetki. Varmasti. Puhutaan siitä, että ei me ei haluta ketään dissata eikä heittää lokaa, niin ei puhuta huonoista ja vaikeasti huolehtia. Kuka on semmoinen pelaaja, joka sulle olisi niin kuin jäänyt fyssarina mieleen silleen, että se on jollain lailla niin kuin ollut fyssarille hyvä asiakas, vaikka olisi nyt paljonkin töitä sen kanssa, mutta ollut aina jotenkin positiivinen ja mukava heittänyt läppää tai ollut joku hauskuttaja tai joku. Onko sinulla joku sellainen pelaaja, joka on jäänyt hyvin mieleen? Positiivisessa merkissä, älä kerro negatiivisesti. Siis tarinoitahan vaikka miten paljon, mutta sitten täytyy tuo vaitiolovelvollisuus, jos aina se niin kuin astuu kehisiin. Mutta kyllä siellä siis aivan hirvittävät määrät on niin kuin positiivisia pelaajia jäänyt mieleen. Jarkko Hurmeet, Jukka Lehtovaarat, Tintti Johanssonit. Yllätykseksi kaikille voi tulla myöskin Nasse Kuki, aivan loistava tyyppi mun mielestä. Niitä on paljon. Jallu Heinikangas totta kai, aivan huikea tyyppi. Siellä on tosi paljon ollut semmosia, kenen kanssa on paljonkin tehnyt töitä ja yhteistyötä ja muuta. Ja hoidettu välillä vähän siviilipuolenkin ongelmia siinä sivussa ja muuta. Niitä on hirveä määrä niitä nimiä, tosi paljon. Vaikea tosta on nyt kauheasti erotella, niin tuossa nyt oli muutama nimi semmoinen. Ja aika tunnettujakin nimi suomalaisfutiksissa. Joo, on ollut ilo tehdä työtä myöskin näiden kanssa, näiden vähän tunnetuimpien kanssa. Miten fysio mahtuu niin kuin siihen pakettiin? Kun puhutaan valmentajista, niin valmentajahan selkeästi se on se auktoriteetti numero yksi. Ja hyvin harvoin valmentajalla on edes soveliasta olla niin kuin pelaajien kanssa siinä niin kuin ihan intiimissä illan vietossa vastaavassa. Mutta mihin kohtaan fysio sijoittuu tässä niin kuin skaalassa, kun meillä on niin kuin coach, jos otetaan metafora, mä en tiedä miten Kupsin bussissa on, otetaan metafora, että Kupsin bussissa perässä istuu junnut, sen jälkeen istuu kokeneet pelaajat, sitten on kapteenisto ja sitten ihan edessä istuu päävalmentaja ja apuvalmentaja, niin mihin kohtaan sijoittuu siellä bussissa Sami ja Anssi? No. Mä sijoitun siihen, missä on vapaa penkki. Että en sen tarkemmin. Että siinä coachien takana. Okei, coachien takana on se. Joo, siinä. Takapiruna. No niin. Se on hyvä vähän avata tätä sielun maisemaa. Miten Kuopiossa Kupsin pelaajat on ottanut vastaan sun palveluksia? Onko riittänyt tekemistä? On riittänyt tekemistä, joo, ja ihan on ollut kyllä kiva tulla joukkueeseen, että kaikki on ottanut tosi hyvin vastaan. Ja siis aivan mahtava jengi, että on niin erityyppinen joukkue, mitä kenen kanssa teki sitten taas niin kuin Turussa töitä ja muuta. Täällä on kyllä hyvä henki ja nämä on erittäin motivoituneet jätkiä. Ja täällä on kyllä ihan tosi mahtavaa ollut olla mukana tässä nyt tämän lyhyenkin ajan. Onko nyt huomannut jotain tiettyä suurta toimintatapaa muutosta, mikä on täytynyt tehdä, kun on tullut tänne syvälle Savoon? Ei. Futis on futista. On se sitten Turussa, Savossa tai Madridissa tai missä vaan. Futis on futista. Okei. Okay. Sitten otetaan vielä ennen lopun tiukkaa lipaskyselyä, niin otetaan tämmöinen henkinen valmennus teemaksi. Henkistä valmennusta puhutaan paljon ja musta tuntuu, että meillä on mentalisteja ja henkisiä valmentajia tällä hetkellä Suomessa yli 5 miljoonaa, vaikka asukkaitakaan joku se 5 miljoonaa, niitä löytyy hirmu paljon ja aina niin kuin vedotaan siihen, että jos peli ei kulje, niin joo, olisi pitänyt olla psykiatri tai henkistä valmentaja tai vastaava. Missä näet, niin kuin, että oikeasti olisi tarvetta henkiselle valmentajalle vai onko semmoista edes? Kyllä mä näen se, että kyllähän se mentaalipuoli, siellä paljon asioita ratkotaan ja pelejäkin välillä. Kyllä mä sillä näen ihan semmoinen, että sillä olisi käyttöäkin, mutta palataan taas näihin pieniin resursseihin ja muihin. Se on aina sitten tietenkin vaikea sitä tekijää saada siihen, mutta kyllä mä näen, että se on ihan hyödyllinenkin.
tarpeellinen. Kyllä se ihan samalla lailla kuin yksilölajissa, niin miksei joukkuelajissakin. Kyllä mentaalipuoli on tosi tosi tärkeä. Joukkueellais voisi ihan hyvin hoitaa ryhmäytymisenä, että ryhmäytymispäivä tyyppisesti näitä asioita, kun meillähän pitää saada se yhteinen mentaalitila tasa tai kaikkein parhaalla mahdolliselle tasalla, kun me ei olla yksilöitä. No, mutta kyllä sekin on totta joo, mutta kyllä me ollaan kuitenkin yksilöitäkin. Et sillä, että vaikka joukkue ollaankin, niin kyllä siellä niin kuin ne yksilöt ja ne jokainen kuitenkin keskittyy ja hoitaa sen mentaalipuolen omalla tavallaan. Että se mut totta toikin, että se ryhmässäkin sen voi tehdä. Miten jos jollekin tulee henkisiä ongelmia seuroissa, missä sä oot duunissa, niin siinä kun esimerkiksi on hierontapöydällä, niin onko sulla myös aikaa kuunnella niiden murheita? Totta kai. Se on osa sitä duunia. Totta kai on aina. Aina pitää olla aikaa. Mulla on se filosofia, että en mä vedä kyllä koskaan niin kuin ovea kiinni sitten sanoa, että okei, mun duuni aika loppu, että sitten väännetään niin kauan juttu kuin on tarvis. Että jos se sitten menee muutaman tunnin pitkäksi, niin se menee, mutta ei se ei voi olla niin kuin siihen esteeksi, että ongelma hoidetaan. Okei, no se on ihan positiivista kuulla, että on aina aika. Ja sitten päästäänkin semmoiseen asiaan, että sä oot joulukuun alussa tullut tänne. Jouluna tietty olit lomalla Turussa kotopuolessa. Nyt sulla on huomenna vissiin eka vapaapäivä pitkästä aikaa. No kyllä mä tänne huomennakin tuun. Okei. Okay. No sulla on ensi viikolla vapaapäivä pitkästä aikaa. Kyllä. Miten sä pystyt hoitamaan itseäsi, kun sä oot kumminkin tosi paljon, sä oot stadionilla kaikkein eniten yhtään kenestäkään? Joo, mä en koe ollenkaan, että mä oon töissä. Siis ei tää niinku, en mä koe tätä duunina ollenkaan. Et kyllä mä näen tää enemmän tämmöisenä, niinku, voisiko vähän niinkin jopa sanoa, että niinku, ei se nyt ihan elämäntapakaan ole, mutta melkein jotain sinne päin, melkein elämäntapana. Et en mä koe, että mä oon duunissa täällä, en mä näe sitä sillä tavalla. Totta kai mä ymmärrän sen, että mulla on vastuu ja pitää tehdä tulosta ja auttaa niin paljon kuin pystyy tietenkin ja pisteitä tuoda ja muuta, mutta omalta osaltaan. Mutta en mä koe duunina tätä sillä lailla, että kun mä kävelen tuon mäen ylös tänne stadionilla 8 jälkeen aamulla, niin en mä koe, että mä tuun duuniin, vaan mä tuun tänne näin niinku. Sä tuut joukkueeseen, niin, missä sä olet. Niin, juuri näin. Mut se on ihan positiivista ja se, että itsehän olen huolissani vaan siitä, että miten sä jaksat. Kyllä mä jaksan. Siitä ei tarvi olla huolissa, ei tää niin raskasta, mitä se ehkä joskus näyttää. Mutta yhtä väheksymättä tietenkään sitä hommaa. Niin. Joo. Kyllä. Se on niin kuin ihan mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Otetaan semmosia pikavalita kysymyksiä, mihin sun pitää vastata mahdollisimman nopeasti. Täällä ei ihan hirveästi mieti. Voitat vaan vastata mahdollisimman nopeasti. Ja sitten niin voit itse vetää tietysti johtopäätöksen. Mutta niin tietysti legendaarinen kysymys ensin, koska oot turkulainen, niin TPS vai Inter? TPS. Palloseura vai IFK? Palloseura. Tässä on pohjaseura tullut molemmissa IFK:ssa ja palloseurassa. Ja niitä löytyy paljon Suomesta. Suomen Cup vai Liiga? Liiga. Okei. Okay. Liiga Cup vai Suomen Cup? Suomen Cup. Tulee aika apteekin hyllyltä nämä. Ei nyt, ne on ihan selkeitä. Talvisarja, kesäsarja? Kesäsarja. Luonnonnurmi, tekonurmi? Luonnonnurmi. Järvimaisema vai merimaisema? Nyt tuli paha. Molemmissa on hyvät. Jos on pakko sanoa merimaisema. Hyvä. Yes. Kiitoksia Anssi oikein paljon ja tsemppii paljon lauantaille ja pidä oikein hyvää lomaviikkoa ensi viikolla sitten akut ladanneena takaisin tänne tekemään duunia. Kyllä, kiitoksia. Ja tervetuloa takaisin studioon. Anssilla oli aika paljon hyvää sanottavaa vai mitä? Kyllä. On tärkeä sainaus, voisi sanoa. Ehdottomasti näin Anssi on iso palikka tässä. Ja varsinkin toi lämmittää, niin kun näki, että miten läheiset välit Anssilla on Rapaan. Ja miten paljon se niin kun on vaikuttunut tässä koko prosessissa. Nyt on sitten Viki sun vuoros. Mistä sä lähdet puhumaan? No mehän puhutaan tietenkin tuosta meidän edustusjoukkueesta viime viikolla. Liigakupin viimeinen kotiottelu Lahteen vastaan. Siellä hävittiin lähelle 2-1 ja samalla menetettiin mahdollisuus jatkopaikkaan, mutta
en ole hirmu pettynyt siihen, että ei päästy jatkoon. Ja käydään taas, lähdetään klippien kautta vähän analysoimaan itse peliä. Elikkä tässä tulee ensimmäinen klippi ja tässä on pelattu vähän alta 7 minuuttia. Joo, tämä on niinku hyvä esimerkki, koska meillä oli, on sitten huonoakin esimerkki. Tuossa se menee niin kuin sen pitää mennä, että Charlie laskeutuu tuohon toppareiden väliin, Sohna liikkuu hyvin, Sohna saa pallon jalkaan. Siinä on niin kuin koko ajan, on, se on pääpointtina, että on paljon syöttösuuntia. Ja sitten tuossa, kun Sohna voittaa sen tilan, tai saa sen tilan, niin se ei, sanotaan, että Kups ei ehkä hyödyntänyt sitä tilan voittamista niin kuin ihan maksimaalisesti. Ihan maksimaalisesti siinä tilanteessa. Siinä olisi voinut tehdä jonkun paremmankin vaihtoehto, mutta loppupeleissä siitähän tulee hyvä tilanne. Ja kun nyt nähdään uudestaan, niin tässä mitä haluaisin korostaa, niin on Patrick Post ja se hyvä liike tuolla. Että Patulla on ollut ehkä siinä sijoittumisessa eniten ongelmia tähän mennessä, niin tässä pelissä oli tosi hyvin sijoittu. Tuossa tuli hyvin hakemaan tuohon ja antoi yhden syöttö sinne lisää. Ja siinä Tume voittaa Hauhialta ihan 100-0 kaksinkamppailu, antaa hyvän keskityksen ja siinä tulee ihan hyvä maalipaikkakin lopulta. Ja tosissa lähtee siitä, että Charlie on pudonnut toppareen väliin, tässä Charlie saa pallon. Sohna tuo siihen niin kuin lisää syöttösuuntia ja nyt varsinkin Sohnalla on pallo, niin tosi monta syöttösuuntia. Siinä oli 5 syöttösuuntaa parhaille ja sitten kun meillä on enemmän klippejä, niin nähdään, että siinä oli Lahti-peleissä oli yksi isommista ongelmista se, että sinne tuppasi laskeutumaan 2 pelaajaa sinne toppareiden väliin ja sitten ne syöttösuuntia oli tosi vähän. Et tuossa oli niinku ehkä paras tilanne, niinku miten Kups lähti avaan peliä. Tuli jatkuvasti paljon syöttösuuntia ja sen seurauksena tuli myös ihan hyvä tilanne sille. Ja lopulta Miloan putaivaisiin. Niin. Yes. Mennäänkö suoraan seuraavaan klippiin? No mennään suoraan seuraavaan klippiin. Eli 22 minuuttia pelattu. Joo. Tässä lähdetään taas, Charlie on sillä toppareiden välissä ja levittää sinne oikealle. Tässä päästään sitten, kun Kups pääsee syvälle tuonne alueelle. Siinä Patu tulee taas hyvin tuohon, antaa kohta syötä oikealle. Tilanne saattoi muuten olla paitsi jo, ei kerrota sitä. Mutta sitten miten Kups kun saa tiputettua tuolta syvältä alemmaksi, niin kato, toppari Hatakka on tuossa niinku 25-30 metrissä, että siinä on Markits pelannut vasemmalla, tai kuka ikinä onkaan pelannut vasemmalla topparina, niin yksikään toppari ei ole tähän mennessä vielä niin kuin päässyt tuomaan noin syvälle alueelle pallo. Tuo oli tilanne, mitä historian ensimmäisen viikon makasinassa käytiin viime kautta läpi, missä Omar Kolle teki just näitä, että se tuosta vasemmalla just pelattiin niin kuin kaista auki, ja Omar pääsi nousemaan. Ja meillä oli se yksi maaliklippi, missä Omar pelasi Chipuille, Chipu jatko ilolle ja maali. Että tossa oli vähän niin kuin sama oloinen tilanne ja totta kai no, niitä tilanteita, mihinkä Kups pyrkii pääsemään. Ja siinä oli Hatakalta hyvä nousu syöttö ja syöttö oli vähän huono. Ja sitten siinä tietenkin, minkä takia syöttö oli vähän huono, niin siinä oli hyökkäiltä vähän huonoa liikettä. Eikä ollut, ei, niin kuin yhteispeli ei toiminut oikein tuossa kyseisessä tilanteessa. Ja kun tilanne lähtee Hatakantamasta nopeasta vaparista ja päättyy Hatakantamaan syöttöä. Mm. Danista puhutaan tässä lähetyksessä vähän enemmänkin, mutta näissä klipeissäkin näkyy, että Danilta oli hyvä kotidebyytti kyllä. Mennään vaan sitten saman tien seuraava klippi ja se on vähän tuosta mitä oli ekassa pätkässä, mutta nyt siellä onkin sitten topparitten välissä, nyt siellä onkin sitten oikeana laiturina pelannut omaa Juanfo, että tässä niinku on 2 alinta pelaajaa, on keskikentän pohja ja oikea laituri ja Sohna on tuolla. Syöttösuuntia ei ole kuin alaspäin. Mutta sitten tuossa on kanssa, mitä tässä klipissä haetaan, niin vaikka syöttösuunnit oli tukossa, niin Kups hyvin kierretti nopeasti tuolta alhaalta ja sai Lahden pakkaa taas liikutettua ja saa niin kuin nyt taas voitettua sitä tilaa. Ja nythän tässä onkin tilaa taas paljon. Mutta tuossa kanssa, mitä on tässä klipissä tarkoitus, niin tuossa niin kuin keskikentän ja hyökkäyksen välillä oli tuossakin niin kuin liian iso rako, että siinä olisi pitänyt jonkun pelaajan porrasta, että siinä oli niin kuin 5 oli tuolla vähän puolessa kentässä ja sitten 5 oli tuolla niin kuin vastustajan kentällä, että siinä hetkittäin tuli liian iso rako keskikentän ja hyökkäyksen välillä. Ja toi oli se yksi isoista ongelmista Lahteen vasta, että siellä oli liian usein 2 pelaajaa toppareiden välissä ja topparit levittänyt ja tuossa ei ollut kuin
tosiaan tuo yksi syötty suuntaan sekin alaspäin, mutta loppupeleissä KuPS pelastui tosi hyvin tuon tilanteen ja sai voidettua niitä alueita ja tilaa ja pääsi avaamaan ja siitähän tuli loppupeleissä ihan hyvä tilanne taas vasemmalleen kautta. Tässä nähdään, kun Ebi tulee hakemaan Danilta, pääsee kääntämään aika nopeasti ohille, mutta sitten taas edelleen ollaan omaa kenttäpuolella, että kun siitä puuttuu välissä, kun nyt Milo tekee liikkeen. Kyllä. Ja tulee täyttää sen tila, jolloin saadaan mahdollisuus edes murtautua. Ja sitä katkia tästä loppujen lopuksi Rannankarille, joka keskitti vissiin 11 kertaa tuossa ottelussa. Joo, jotain 10 niitä tuli kun laskin, mutta tuossa on kanssa, kun puhutaan tuosta omon juonfosta vähän enemmän, niin tuossa näkyy kanssa hyvin, että miten alhaalla ohi pelasi välille, oli niinku jopa niinku Sohnan roolissa ja hakemassa palloa jalkaan. Ja sitten meillä on vielä yksi klippi, mikä on viime kauteen verrattunut siinä lahella kulma ja kupsaa sen pallon. Sohna saa ihan vapaasti tuohon ja siinähän olisi vastahyökkäyksen paikka, mutta kun KuPS oli jättänyt kaikki miehet alas, niin siinä olisi ollut niinku vaihtoehto, että KuPS olisi saanut ihan hyvän vastahyökkäyksen. Mutta sitten se päätyi siihen, koska siellä ei ollut ketään, että Sohna menettää sen pallon, kun saa niinku kahta, että ei sillä ole ketään, eikä voi pelata minnekään. Muuten kuin olisi voinut toki räiskätä sen sinne, mutta menetti pallon. Et KuPS viime kaudella, en muista ihan montako maalia, mutta puhutaan 3-4, mitä teki niinku vastustajan kulmien vastahyökkäyksistä, niin niitä on vaan vaikea tehdä, jos siellä on kaikki miehet alhaalla. Ja totta kai, jos siellä yhden miehen kärkylle, niin Lahti joutuu jonkun jättämään vartioimasta ja siellä on vähemmän miehiä boksissa. Niin sitä en ihan täysin ymmärrä, minkä takia sillä ei ketään jätetty. Okei. Siinä oli aika hyvin analysoitu tota Lahti-peli. Miten muuten liigakappi sun mielestä? Siellähän. Se on liigakappi, mutta en tuloksellisesti. Mulle on ainakin henkilökohtaisesti ihan sama, että voitetaanko lohko vai jäähänkö viimeksi. Että tuloksilla ei ole niin merkitystä tähän vuoden aikaan, mutta pelissä oli paljon asioita, mitä selvästi yritettiin tehdä, mutta niitä ei ihan pystytty täysin vielä toteuttamaan. Hyökkäyspelistä on vaikea sanoa miten, kun sieltä oikeastaan 4 niitä pelaajaa puuttu kokonaan. Sen takia ei ole esim. Prässipeliä oikein analysoitu vielä. Liigakap on liigakap. Okei, okay, se on tiivistettynä siinä. Niin, sitten asioita, mistä haluaisin puhua, niin ennen tuota kyseistä Lahti-peliä selailin futisformia, kun katsoin, että mikä on reaktio kokoonpanoihin. Siellähän oli kokoonpanoissa semmoinen kokeilu, että Miikka Ilo normaalisti laajalla pelasi nyt kädessä ja Chipuike pelasi ensimmäistä kertaa laajalla ja paljon herätti kritiikkiä, että minkä takia pelaajia pelutetaan väärillä pelipaikoilla. Niin jos näitä kokeiluja ei nyt tehdä, niin en mä tiedä milloin niitä pitäisi sitten tehdä. Että eikä ne ole hyvä tehdä nyt näissä ei niin merkityksellisissä pelissä kuin sitten liigassa. Että Chipuikellakin on paljon hyviä ominaisuuksia laituriksi ja ihan viisas kokeilu. Että kauan aikana tulee kuitenkin sitten loukkaantumisia, pelikieltoja. Varmasti jossain vaiheessa joku joutuu pelaamaan vähän vieremmällä pelipaikalla, niin jos Chipuike esimerkiksi joutuu laittamaan, niin ei ole ihan tuntematon pelipaikka. Ja mun mielestä kokeilu, jos tämmöistä kokeilusta puhutaan, niin se ei voi koskaan olla epäonnistunut, koska kokeilulla selvitetään, että toimiiko se tai eikö se toimi. Varmaan Rapaa sai tuossa niinku yhden peli. Yksi peli on toki lyhyt otanta, mutta sai vastauksia niihin kysymyksiin varmaan mitä halusi. Mun mielestä Ilo pelasi kädessä ihan hyvä peli, eikä Chipuikekaan nyt ihan toivoton tapaus sillä lailla ollut, että muun muassa syötti sinne vartijaiselle yhden loistavan ristipallon, mistä ei maalia tullut, mutta mun mielestä ainakin ihan viisas kokeilu ja en mä nyt näe, että miksi näitä ei voisi kokeilla nyt liigakapissa. Ja toinen, sit siitä samasta kun Chipuike huomattiin lailla, niin herätti paljon keskustelua, että miksi Chipuike, kun on oikea-aikainen pelaa, niin ei pelaa oikealla laajalla. No, tossa kun nähtiin, että mitenkä ohi pelasi oikealla laajalla ja miten alhaalla, niin voisi sanoa, että vasemman laajan ja oikealla laajan roolit on aika erilaiset. Että puhutaan, että vasemman laituri pitäisi olla vasenjalkainen ja oikeanjalkainen. Niin näille, jotka tätä väitti, niin kehottaisin katsomaan niin kuin itse peliäkin välillä, eikä vaan sitä, miten ne on ryhmittynyt paperilla, että ne roolit
oikealla ja vasemmalla laiturilla on aika erilaiset, että siellä ohi muun muassa toki tosi paljon haki palloa niin kuin vaan toppareilta asti, osallistui siihen pelirakenteluun, tippui kolmanneksi siihen jopa Sohnan rinnalle, puolusti paljon enemmän, Chipuike taas vasemmalla ja samoin mitä Ats teki silloin, niin on paljon hyökkäämmässä roolissa, tekee semmoisia linjaa puhkovia juoksuja, missä Chipuikellähän nopeutta riittää ja viime viikkojen makasinissa on ollut klippejä, missä näkyy, kun Ats teki hyviä pystyjuoksuja. Niin kun katsotaan Chipuike ja oman Juanfa ominaisuuksia, niin en minä ainakaan haluaisi nähdä, että Chipuike on sillä topparilla hakemassa palloa ja avaamassa peliä. Ja ohi kanssa vahvuudet menisi aika paljon hukkaan, jos vaan kärkys pystyjuoksuja. Että tossa on taas semmosia asioita, mitä nyt en ihan ymmärrä, että miksi pitää olla oikeajalkaisen oikealle ja vasemmanjalkaisen vasemmalle, jos ne roolit on ihan erilaiset. Vähän antaisin niin kuin kritiikkiä, mutta toki jokainen saa muodostaa oman mielipiteensä. Okei, tämä on ihan hyvä pointti, koska Rapalahan on aika usein pelifilosofia ollut nimenomaan sitä, että laiturit leikkaa sisään ja tuo tilaa laitapakkien nousulle. Että siellä oli Tepsissä muuan Jere Uronen, joka nykyään pelaa ulkomailla isolla kirjoitettuna Caps Lock -pohjassa. Joka teki just se sama juttu, että nousi sieltä vasemmalta ja Rähmäsen Sami oikealta. Et kun se kerran kuuluu Rapan tapaan pelata, että Rapa oikeastaan peluttaa vähän semmoista niin vanha-aikaista wingback-futista, mutta sitten samalla yrittää tuoda se niin moderne elementtejä. Niin, siis ne on ne laitapakit on niin kuin, tavallaan ne laiturit, että pitää sen leveyden ja keskittää. Niin jos ne olisi niin kuin, että vasenjalkainen pakki olisi oikealle ja oikeajalkainen pakki vasemmalle, niin sitten mä ymmärtäisin sen kritiikin kyllä, mutta niin kuin laitureiden roolit nyt eroaa aika paljon toisistaan, enkä näe, että Chipuiken pitäisi olla oikealla avaamassa peliä. Ja sitten seuraavat asioita, mitä haluan lähteä puhumaan, niin on nuo Omoi Juanfo ja Dani Hatakko, jotka pelasi ensimmäiset kotipelinsä Kupsissa, ja sen takia on vähän tuntemattomia kavereita, niin puhutaan vähän niistä. Ensin lähdetään Hatakka. Dani, eli hankittiin meille laitapakiksi, mutta nyt pelasi kotidebyyttissä topparina. Aloitti oikeastaan oikeana topparina, mutta sitten melkein heti, oli jo 10 minuutin pelin jälkeen, siirrettiin tuohon vasemmalle. Että Dani, ja en ole laitapakkina nyt ihan hirveästi nähnyt, mutta pikkuhuhkeat, kun oli tuolla Venäjän turnauksessa, niin tuli aika paljon pelejä katsottua, ja Danin toppareiden työskentelyä seurattua aika tiiviisti. Pakko sanoa, että olin kyllä niin kuin tyytyväinen siihen, mihinkä näin, ja on paljon hyviä ominaisuuksia toppariksi, sen takia veikkaan, että varmaan saa myös minuuttia kyseisellä pelipaikalla. Jos Danin ominaisuuksista ruvetaan puhumaan, niin onko mittaisen 185 senttiä suunnilleen, että käyttää sitä kroppansa tosi hyvin, ja sen takia on tosi hyvä kaksinkamppailussa, voittaa niitä. On myös loistavaa pääpelää, teki 4 maalia tuolla pikkuhuhkeen turnauksessa. On myös iso ase erikoistilanteissa. Erikoistilanteessa on nopea pelaaja, varsinkin puolustajaksi nopea pelaaja. Semmoinen niin kuin yleinen liikkuvuus on yksi vahvuuksista, että käyttää tosiaan sitä kroppansa hyvin, on nopea. Ja sitten mikä tuossa Kuopiohallin ekassa pelissä pisti silmään, niin on semmoinen pelirohkeus, mikä oli eri tasolla kuin monella muulla pelaajalla, että uskaltaa pelata ja käyttää niitä vahvuuksia hyödyksiä. Sitten kun rupesin katsoa vähän viime vuoden tilastoja hongasta ja näin edespäin, niin mikä ja myös viikkomakaan sinne mainitsit, semmoinen pallollinen pelaaminen on semmoinen osa-alue, mitä haluaa kehittää, niin yleensä oli syöttöprosentit hongassa, kun oikeana pakkina pelasi, niin alle 80% melkein aina, että se on semmoinen, mitä pitäisi pystyä parantamaan, että Danilla on kuitenkin hyvä potkutekniikka, ja sen näkyy muun muassa niistä, että keskityks napsui aika hyvin kohille ja avasi peliä välillä tosi hyvin myös Lahteen vastaan, mutta mitä nyt niin kuin yritin miettiä, että missä johtuu, niin on semmoinen, että Danin pitäisi pystyä paremmin havainnollistamaan se, mitä ympärillä tapahtuu. Ja niin kuin kun jalkapallohan on joukkuepeli ja yhteistyön jalkapalloa,
pelataan, niin semmoinen niinku kentän havainnollistaminen ja oikeiden ratkaisuiden tekeminen on se, mistä oikeastaan mun mielestä veikkaan, että johtuu se, niinku minkä takia syöttöprosentit on noin alhaiset ja pallollinen pelaaminen on välillä mitä on, mutta osaa kuitenkin nähtiin tuossakin noissa klipeissä, osaa avata peliä ja hallitsee palloja. Pelin rohkeuden avulla kyllä se on semmoinen tekijä, mikä auttaa paljon, että uskaltaa pelata palloa kuitenkin. Että nyt on pelannut topparina maajoukkueessa ja KuPissa yhden pelin, vaikka laidanpakiksi hankittiin ja on pelannut ihan hyvin, niin sitten tietenkin yksi mahdollinen kokeilu lisää olisi pelottaa Toni Markitsia jossain pelissä oikeana pakkina, koska ei ole ihan tuntematon paikka, koska silloinhan me saataisiin Toni ja Dani yhtä aikaa avaukseen myös toisinpäin, että Dani on topparinen ja Toni on laitapakki. Tietysti kokeiluja halutaan lisää tähän, mutta Dani on kyllä loistava hankinta. Nuori pelaaja kehittyy vielä, paljon hyviä ominaisuuksia ja on jo osoittanut tasonsa liigassa. No toisaalta siis sekin mahdollisuus, että pelattaisiin kolmen topparin pelisysteemillä ja tehtäisiin selkeästi Tumesta ja Sakusta wingbackit. Se on kanssa ja sitäkin varmaan ainakin pelin lopussa uskon, että nähdään niin kuin nähtiin viime kaudella, että ei tässä liigakapissa nyt kannata ehkä kaikkia juonienkaan paljastaa niin kuin vastustajia vastaan. Ja sitten toinen pelaaja, mikä teki kotitepytsen, niin oli testimies Ohi Omojuanfo, että debytoi perjantaina ja vaikutti kyllä heti alusta asti, että on laatupelaaja, että paljon hyviä ominaisuuksia heti ensimmäisestä minuutista lähtien, kun tarkasti tuli seurattiin, niin tuli semmoinen niin kuin ominaisuuksilta ja olemukselta ja kaikilta tuli mieleen niin kuin dabdabaa, että semmoinen vähän niin kuin juoksutyylissä on samaa, semmoinen vähän flegmaattinen jopa, teki toki hyvin töitä, mutta niin kuin joku siinä olemuksessa oli paljon samaa. Ja toki tekniset ominaisuudet oli huippuluokkaa ja näin. Että semmoinen fyysisempi Dabdaba, jos lähdettäisiin kuvailemaan. Toki Dabdaba oli aika huikea pelaaja, mutta näin karikoiden. Että Ohi oli tosi vahva, hyvät tekniset ominaisuudet. Kuljetti eteni pallon kanssa ja antoi myös paljon jonkun verran semmoisia juonikkaita syöttiä, mutta siellä toki kun oliko yhden treenit, mitkä kerkesi pelata, niin ei yhteispelin ihan toiminut ja ei ollut kaverit ihan samalla aaltopituudella aina ja syötöt vähän karkaili välillä. Että vaikutti tosiaan olevansa laatupelaaja, mutta sitten on, se kysymys on, että onko Omojuanfo niin kuin sitä, mitä KuPs tarvii. Että on toki laituria, kun etitään, niin on toki laituriksi hyviä ominaisuuksia, mutta se paras peli vaikka voisi kuitenkin loppupeleissä olla jossain muualla. Ainut semmoinen selkeä heikkous, minkä nyt voi testipelin perusteella sanoa, niin on se, että niinku pallo liimantui jalkan liian usein, pitäisi pystyä liikuttamaan sitä palloa nopeammin siihen. Totta kai myös vaikuttaa se, että ei ollut ihan mukana, että mitä omat pelaajat tekee, kun yhden treeni tuli takana. Toisaalta siihen on totuttu täällä, kun meillä on ollut Purje ja Katowicz. Se on kyllä ihan totta ja totta kai tuommoinen yksi hyvä yksilö ja kulttipelaaja olisi ihan kiva, että veikkaa, että jos saisi sopimuksen, niin tultaisi näkemään kauan aikana jotain semmoisia Admir Katowiczin Rainbow Flickia tai jotain semmoisia uskomattomia top 5 maaleja tai jotain vastaavaa. Että viihdyttävä pelaaja kyllä oli jo ensimmäisen pelin perusteella. Jees. Jos liigakapia lähdettäisiin niinku yhteenvetoa tekemään, niin tuloksellisesti huono, pelillisesti sinällä ihan hyvä, että sillä nähtiin, että miten KuPs pyrki pelaamaan ja näkyy semmoisia toisteisia asioita. Ne ei vielä nyt välttämättä ihan toiminut niin kuin pitäisi, mutta en nyt olisi ihan hirveän huolissa, että viime vuonnahan Lahti jäi liigakapin lohkovaiheessa ja loppupeleissä oli kolmas ja olisi varmaan ollut hopeilla, ellei olisi tullut loppukaudessa semmoista pientä notkahusta, että palaset on hyvin kohillaan ja siellä on paljon nyt niinku semmosia, mitkä niinku pienemmälle vastuulle on jäänyt, mitkä sinun peliaikaa, savolaiset ja upit ja vastaavat, siellä on ollut avainpelaajia paljon poissa ja nyt kun lähestytään kautta, niin varmaan sitten nämä
niin kuin, mitä ollaan suunniteltu avauksen, niin nämä pelaajat pääsee näyttämään ja saadaan myös sitten tuloksellista kantaa ylöspäin. Se on aika hyvin tiivistetty. Tässä tosissaan se tilanne, että Kuopion Palloseuran edustusjoukkue on siirtymässä lauantaina Ilves-ottelun jälkeen ansaitulle lomalle. Ja tästä lomasta johtuen niin meillä ei ole ensi viikolla viikkomakasiinia, sillä meillä ei ole ketään haastatella viikkomakasiiniin. Viikkomakasiini jää siis näin ollen myös viikon tauolle. Jotain materiaalia todennäköisesti Kups TV tuottaa myös ensi viikolla, että joka viikko pyritään jotain saamaan. Semmoinen asia, mikä tähän loppuun haluta sanoa, niin Ilves Matsi on 14.30 Pirkkahallissa ja sinne kannattaa mennä todella ajoissa, tämä olisi lauantai-päivä, koska Ilveksellä on matsit ollut loppuun myytyjä Liigacupissa. Siellä on hyvä buumi ja tekemisen meininki, niin ehdottomasti jos haluat matsin nähdä, niin kannattaa ajoissa saapua hallille. Oikeastaan tästä lähdetään nyt sitten Ansu Sheriffin, joka oli siis Evertonissa viikon treenaamassa, niin hänen pienen haastiksen myötä hiihtolomatauolle. Morjens. Moro. Ansu Sheriff, sulla on takana viikon jakso Everton FC:n akatemiassa. Kerro vähän reissusta. No, se reissu oli ihan hyvä. Reenatti siellä ihan hyvin. Tai ainakin mä reenasin ihan hyvin. Ja pääsin pelaamaan 18 V mukaan. Miten tämä oli sun mielestä suurin ero suomalaiseen junnufutikseen tuollaisen huippuakatemian tekemisessä? No, aika paljon ero siinä oli. Joutuiko siellä tekemään enemmän töitä? Joo, ne prassaa aika kovasti ja sitten ne menee loppuun asti, mutta Suomessa me ei mennä loppuun asti. Jos sä niin kun ton viikon perusteella miettisit, mitä asiaa kannattaisi kehittää, niin suomalaisputikissa, niin mikä olisi semmoinen yksi iso asia? No ehkä pallonopeus, niin kova tempo mun mielestä. Kova tempo pitäisi olla ja sitten kaikille pitäisi olla hyvä tatsi. Eli pelinopeus on kovempi? Joo, pelinopeus on kovempi. Tai aika paljonkin kovempi. Miten sä itse tunsit, pärjäsitkö siellä nyt Evertonin poikien kanssa? No pärjäsin aika hyvin, mutta Mä pelasin samalla kuin Suomessa, niin mä tein se. Mä en mennyt loppu saakka. Mä menin aika semmoista outosti. Mitä sä haluaisit kertoa semmoiselle nuorille kupsilaisille, jotka haaveilee ammattilaisurasta? Että mitä kannattaa tehdä, että pärjää noilla testileireillä? No, pitäisi oikeastaan reenä melkein joka päivä. Pitäisi olla tatsi hyvin ja olla nopea ja vahva. On sielläkin aika vahvoja jätkiä. Okei. Miten teillä käy viikonloppuna? Teillä on SM-karsintaa täällä Kuopiossa, niin miten käy? No voitetaan sitä. Mä en tiedä ainakin 2 tai 3. Okei, hyvä. Kiitoksia. Joo. Tomi Maanoja Kuopion Palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin.